tervetuloa takaisin katkolta. Viime keskiviikkona mulla alkoi tällä samalla kanavalla matkailuohjelma ja on kuullut, että tällainen matkailuohjelma on myös eräällä toisella näyttelijällä, jolle myös maistuu matkustaminen. Hyvä yleisö, Ville Haapasalo! Ville Haapasalo. Terve, Ville. Mitä sä tykkäsit mun Aku ja 7 ihmettä ohjelmasta? Oot sä kuullut, kun mä lensin lentokoneella? On. Ai sä et oo kuullut, mä kerron, se on hyvä tarina. Hei. Kato, mä olin Chicago yllä, ne kysyi, että onks lentäminen tuttu? Mä sanoin, että hei tyhmä kysymys ihmiselle, joka lentää kuin 40 000 kilometriä päivässä, niin sit mä nostin se koneen ylös ja lensin Chicago ympärillä ja laski alle. Niin. Joo. Okei. Okay. Mut hei, mitä sä tykkäsit mun matkailuohjelmasta? Oot sä kuullut, mulle tulee uusi matkailuohjelma. Aha. Joo, kato, ne halusivat, että mä lähden jonnekin todella kauas, niin se tehdään kuussa. Ihan totta. Joo, tammikuussa. Ja. Mä lähden Havaille poimia pähkinöitä. Onks sillä ohjelmalla joku nimi? Joo, Ville Haapasalo Goes Nuts. Okei. Joo. Tiesit sä, että multa tuli kirja? Tuli vai? Kerroko se nime? Kerro vaan nimen. Et kuitenkaan usko. Uskon, kerro vaan. Et kuitenkaan usko. Uskon, kerro vaan. Et kuitenkaan usko. Kerro nyt. Oho, nyt kato. Vladimir soittaa. Oho. No niin, ai siis Putin. Ei kun Lenin, näytä sä nyt kuvasta. Kyllä mä tunnen Putin ja Rasputin, mutta et mennä. Haloo, jo listen. Sulla on tommonen näkymätön puhelinkin, kaikkea ne Venäjällä keksii.